No niin, nyt olisi uusi päivä ja tosiaan E30 parissa jatketaan. Nyt mä ajattelin, että jos tällä videolla saisi aikaiseksi, että ottaisi ton kattoverhoilun tuosta irti ja sitten kaikki noi paneelit tuosta pilareista ja sitten ovien tiivisteet, niin jos se saataisiin tällä videolla aikaiseksi ja ihmetellään, katsotaan ja sen semmoista. Joo. Ensimmäiseksi lähettäis ottaa nää Wunderbaumit tosta veke. Mä en tiedä, olisiko se helpompi, jos ottaa vaan koko kahva ja annetaan niitten roikkuu siinä vielä. Kahvahan lähtee silleen irti, kun täällä on nää päätymuovit. Sinne muovisen lastalla. Kampee se tosta tolleen irti. Ja sit tuolla takana on pari ruuvia, niin ne otetaan sieltä. Vitsi, kun tarkoitan huonosti. Ne otetaan irti tuolla kummaltakin puolelta, niin saadaan toi kahva käteen. Nyt on ensimmäinen kahva irti ja otetaan kaikki loputkin, kun on ollut, tai itse asiassa kuskin kahvaahan tässä ei ole, niin sitten molemmat puolet tuolta sivulta otetaan vielä ja sama homma siihen. Täällä tosiaan sit tällaisia muovisia prikkoja välissä ja aina sitä miettii, että käsin saisi nopeammin, mut jaksaa vaan käydä hakee koneen ja sitten ton sopivan pää siihen, niin saa oikeesti loppupeleissä paljon nopeammin. Tosiaan aina per yhden puolen kiinnityksellä kaksi tämmöstä muovista levyä välissä, niin tulee aina kaksi päällekkäin. Sitten otetaan tosiaan aurinkolipat irti. Täällä on ruuveilla kiinni. Tuolla ei ole minkäännäköistä semmoista aluslevyä välissä. Tässä tosiaan muodon vuoksi täällä tämmönen paneeli, mutta ei ole tässä lisävarusteena tässä mallissa, että se tosta pois ja sitten käytännössä toi taustapeili kattaa, että miten se on tuolla kiinni, se sitten veke siitä. Taustapeili tosiaan tuli ihan niinku vetämällä siitä, tuossa on tommonen jousi, niin noi tuolta muljahtaa sitten. Muljahtaa tuolta välistä pois. Tosta sivulta tosiaan otetaan nää valot veke. Tossa toi itse umpea. Siitä noin johtoliitokset liittimet irti. Täältä puolelta otin jo. Sitten otetaan noin oven tiivisteet tosta varovasti irti. Noin, se lähtee nätisti. Ja sit merkataan kans nää niinku, et minkä ovet tiivisti olikaan. Täältä takaata napataan. Nää muovit pois. Toisen puolen mä oon ottanut jo aikaisemmin. Täältä tää montin valo. Tää alkuu tosta toi
No niin. Ja täällä on kans tämmönen liuska, mitä painaa, niin se tulee siitä irti. Ja täällä on sitten liitin, niin sen liitin tää tämmönen pehmuste tästä ympäriltä veke. Noin, tommonen liitin sieltä irti. Sitten voidaan laittaa tää itse kansi tähän paikalle. Sitten vaan jemma. Tuolla näkyy nyt tommoset nastat, niin toi kattoverhoilu on siellä kiinni. Ja se on vähän täältä joka puolelta, niin seuraavaksi mä kampean sen sieltä varovasti, ettei ne nastat mene hajalle. Nää taimaiset tosta otettu, niin katsotaan jos tosta nyt näkee vähän, että minkälainen on kyseessä. Täällä on tota 4 kappaletta takana. Tuolla myös. Tässä vaiheessa voidaan ottaa nää turvavöydät muoviset. Katso tosta. Aika huonosti. Tää on niin pimeät, niin tosta noi pois ja sitten otetaan noi pultit tosta veke. Saadaan tosta tuo turvavyö kiinnitys alas ja sitten saadaan tää C-pilarin muoviosa tosta irti. Ulospäin tai siis videolla täällä varmaan näyttää, että täällä olisi lämmit, mut täälläkin on siis aika kylmä, että mulla kädet ihan niinku jäässä. Et ei oo mikään lämmin talli kyseessä. Sit vaan varovasti nää paneelit tästä. Niissäkin on semmoset vähän niinku tossa kattoverhoilussa oli. Noin. Et saadaan ehjänä nää kaikki kiinnikkeet tästä. Tämmönen muovinen työkalu on hyvä tähän hommaan, niin saa oikeesti sinne alle pujotettua, niin saa ehjänä nämä kaikki. Nyt meillä on aika lailla kaikki irrotettu. Mä en tiedä miten se on tuolla kattoluukukohdalta, mutta mä lähden nyt kampeen noita tosta pikkuhiljaa irti ja katsotaan sitten mitä ihmeellistä tuossa matkan varrella. Otetaan vielä tässä välissä nämä ikkunoiden tiivisteet. Meinas jäädä ne tuohon. Tää kattoverhoilun reuna, tää kangas, tää on vähän niinku liimattu tänne tiivisteen alle tohon reunaan. Käytännössä nyt vaan revitään se tosta auki. Mä tuun kumminkin tuon kankaan vaihtaa tohon, niin se on silleen väliä, että miten me saadaan se tosta, tai miten nätisti. Mut otetaan täällä kaikki puolet reunoista. Reunoista irti. Joo, nyt meidän pitäisi saada tuo kattoluukku auki, että me saadaan täältä tätä verhoilua sitten irti. Ja mulla tää veivi on tosta murtunut, niin pitää lukkopihdit laittaa siihen, että saatais toi veivattua auki. Näyttää siltä, että joutuisi näitä ruuveja nyt ottaa vähän irti, että saadaan tätä paneelia tästä nostettua ja tuolta tätä kangasta pois. Otetaan salkuu tosta varovasti. Napsautetaan toi auki.
saadaan sitten tää vapaasti liikkuu täältä. Siitä sama homma. Nyt tää niinku nousee tästä enemmän ylös. Saadaan päästään noihin ruuveihin käsiksi. Itsellekin vähän muistoksi tässä samalla, että täällä oli sitten semmoset niinku ruuvit kaikkialla, paitsi tähän tulevat, niin on sitten semmoset pulttimaiset ruuvit. Muuten nämä kaikki on samaa. Ja sitten tänne tulevat kans on niitä pulttimaisia. Nää lähtee tästä nyt irti. Sitten muistaa jatkossa katsoa tästä videolta, että miten nämä tuli. Tuosta päältä tuli se pidempi paneeli, levy pois. Ja sitten toi tulee tuosta ja täältä menee sitten itse vaijeri. Ja sitten kun kiinni laittaa, niin täällä on oma ura, mihin se pitää sitten kohdistua. Noin. Täältä kans tää pois päältä ja tuolla jonkinnäköistä tiivistettävää liskaans. Täältä tosiaan takapuolelta mä vähän repäsin tän nyt niinku auki, että mä saan sen alas. Sitten kun mä tuun luukulta pois, niin mä otan nää ylimääräiset pikkukankaat palat tästä pois. Ja tää kattoverhoilu sitten olikin enää kiinni tommosilla, tästä vähän valoa lisää, tommosilla kiinnikkeillä vielä, niin se tuli tosta sitten ihan työntämällä niinku tonne taaksepäin takakonttiin kohti. Niin eipä siinä sen enempää sitten kiinnikkeitä ollut. Noin kaksi. Sitten tuolla takana ne 4 kappaletta ja sitten sivuilta, mitä oli toi kangas tonne liimattu. Totta kai sitten kaikki noi kahvat pitää sitä kans sivuilla paikalla ja sen semmoista. 30 parissa jakso 2 oli nyt aika lailla tässä. Eli kattoverhoilla nyt ei irrotettu ja päästään vähän ihmettelemään sitten jatkossa vähän enemmän. Ja saadaan sitten jossain vaiheessa, mä tuun varmasti ihan itse tämän kattoverhoilun verhoilemaan, niin tehdään siitäkin sitten ihan video ja katsotaan miten luonnistuu. Mutta tämä oli tämä video, tämä jakso oli tässä, niin palataan taas seuraavassa videossa. Moi!